Pystyyköhän tällä ihan tälleen? Kattoko? Ei hitto. Mitä helko? Joo. Pikkusen tuntuu niinku väärälle tää touhu. Täytyy välillä aina nää lasit kyllä ottaa pois päästä ja muistuttaa itsellensä, että... mikä on totta ja mikä ei. Siis... Entäs nyrkillä? Minäpäs nousen ihan ylös. Juu. Aivan. Kattokaa. Mulla on tää lasisiru tässä kädessä. Hienosti kiiltelee. Mittis. Kyllä. Juu. Okei. Näyttää hyvälle. Erittäin hyvälle näyttää. Tämä näyttää todella hyvälle. Näistä rouvia. Menin jinksaamaan tämän homman nyt. Voi. Menin jinksaamaan. Ja sieltä päästään uutta yrittämään. Nytpä ei jinksata. Suu kiinni. Hei! Kuka ties? Gale ties. Ei jinksata! Ei. Tällähän sitä mennään, eiks niin? Katsotaan paljonko kärähtää. Ei jinksata! Eihän toi nyt ihan mahdottoman megalomaaninen voitto ollut, mutta pelimerkkejä. Miettikääpä, kun nämä olisi muuttanut rouviksi nämä lautaset. Olisi tullut retriggereitä ja kertoimet noussut ja ai. Niin, meillä ei ole muuta ääniä päällä. Anteeksi. I'm so sorry. Niin ja tässäkin on 100x toi kerroin, niinku 100x on maksimi. Miettikääs tonne pääsee. Hyi niitä voittoja, hyi. Riittää heittämällä, kyllä. Ja sieltä uutta bonaaria metsästämään. Kyllä. Joo. Sydämet. Hetkinen, noi tähän. Nyt tähän kaksi. Mut ei sitä riittää siltikin. Ei. Hetkinen. Eikö se oo? Onhan se. Ja nyt on jo 9 kerroin. Leijan kompelit ovat kyllä ilmiliekeissä. Reactoons. Moon B 100. Tässä kokeilla Staria. Ei, kyllä me mennään tällä. Ja nyt sitten. Nyt kärää. Lautaset, rouvat heti. Ei.
Toi ei riitä minnekään. No kerrointa tulee. Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Kattokava. Hei, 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 sieltä. Bujaa. Nui. Ja riitrikkeri ja kerrointa ja kaikkea herkkua. Nyt mennään. Nyt mennään. Nyt. Nyt 9000 euroa tulee. 15000 x. Tää on sovittu homma. Kyllä. Jinksasin tietenkin tämä. Hyi! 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 Näistä. Rouvia. Kyllä, retriggeri sieltä. Pum! Hyvä, hyvä, hyvä. Ai, free spinnejä riittää vaikka muille jakaa näistä rouvia. Ei niistä kuin näistä, olisi pitänyt tulla rouvia. Sydämet rouviksi. Rouvia, rouvia, rouvia. Mm. Onko sydämet? Annappa nyt sitä lovea. Anna lovea rakkautta. Älä hyydy. Älä hyydy. Älä hyydy. Älä hyydy. Jaksaa, jaksaa. Nämä lautaset, rouvia. Hmm. Ja vikalla maaliin. Ei, nämä lautaset, kun olisi nyt vaihtanut rouviksi, niin ui, ui, ui. Naisiksi. No, pelimerkkejä. Kyllä, 60 panoksella tästä pelistä 9000 euroa maksimivoitto. 26 päästiin kertoimissa. Sinne 100 kun pääsis, niin Sille olisi nimittäin kunnon voittoja. Hei, tehdäänpäs niin. Nyt mennään kokeilemaan karkaa. Viimeiset hitaat tänne. Ei voi sanoa, että illan viimeiset, aamun viimeiset hitaat. Aamun viimeiset hitaat tänne. Pistetäänpäs näin. Noin. Euron möllykällä. Ja nyt tuplapinkit. Ja 1500 euroa ja 1800 euron kotiutus, eli 50 1800. Tämä on niinku plan. Kylläpä siinä olisi pinkkejä nyt. Nyt kun sais karkan tuohon. Ai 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 ai. Ai ai. Ui, kun olisi oranssiksi vaihtanut noi. Oranssit kun olisi tullut, eikö siinä olisi ollut niin sanotusti kärvähdyksen aineksia. Hm. Ja äänet oli taas pois päältä. Ai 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 ai. Nyt mä tiedän mitä kokeillaan vielä 20. Me kokeilemme, kuulkaapas, Book of Dead-peliä, eli podia. Näin me teemme. Sieltä lähdetäänpäs testailemaan podia. Tämäkin on kyllä aika hyvä peli. 70 senttiä. No noin. Tässä on maksimivoitto 5000 x. Eli 3 kirjaa. Kun tulee, saa bonuksen. Eli näitä. Kun tulee 3, saa bonuspelin. Ja sitten, jos siinä bonuspelissä valikoituu symboliksi tämä, eli tämä ukkeli. Se on paras kuvio, ja niitä tulee bonuspelissä 5 kappaletta. Niin se on 5000 x panos, se voitto.
olen nähnyt, itse en ole saanut, mutta olen nähnyt, kun on 5 euron panoksella saatu 25 000 euroa. Eräs suomalainen, kuka näitä pelailee myöskin, ainakin pelaili, niin hän sai. Hän sai 25 000 euroa 5 euron panoksella. Noni, sieltä linjavoitto. Linjavoitto 10,50 €. Niin, näitähän pystyy linjaakin tulemaan. Elikkä jos tulee niinku vaikka tuo ukko, sitten tulee tämä kirja tähän näin, ukko, ukko ja kirja, se on linja, niin se on 500 € niinku linjavoittona. Ja se linjahan voi tulla niinku näinkin, näin. Tämä on nykyään nimellä Galen Venyttämö. Oi vyt! Tekee muuten kutaa! Ai jumala.